Ciao, meikäläinuet ja tervetuloa uuden Hunger Games-videon pariin. Tänään me pelaillaan Mineplexissa yksin mapissa Aztec Island, kitillä Beastmaster. Testaillaan vähän, että onko Beastmasteria nerfattu liikaa vai mitä, koska siis ennenhän tää oli tosi hyvä kitti ja kaikki käytti tätä. Nykyään tää ei ole niin hyvä kitti ja melkein kukaan ei käytä tätä. Elikkä pelissä ehkä yksi tai kaksi maksimissaan käyttää sitä. Ja ne kuolee aika ajoissa ja täällä on häkkäri näköjään meidän pelissä. Niin kuin oli äskeisessäkin pelissä ja mä melkein voitin sen. Mulla oli tosi hyvät kamat ja kaikkee. Niin sit tuli häkkäri ja mä kuolin silleen, joten mä olin silleen en uppaa. Se oli loppujen lopuksi aika alussa kumminkin. Mutta tuota, testaillaan vähän, että miten tätä kittiä on nerfailtu, jos on nerfattu ja jos ei oo, niin onko tää silti edelleen ihan hyvä kitti. Joo. Se menee tuolla se tyyppi, ketä me fightattiin äsken. Tai fightattiin. Mä löysin sitä kerran tai kaksi ja se heitti miljoonan kilometriä ilmaan, mutta kai sitä voi jonkun asteiseksi fightiksi kutsua. Se on Brawler, mutta mä en mene noihin sun jekkuihin. Ups. Lol. Voi kakka, missä sin mun shotin? Haha. Osuinpas. Taas. Mistä hän tänne pääsee ylös? Täältä. Se luulee, että se on immortalia. Nyt se kuolee tyyliin. Tuohon se Faltomaken. Mä haluun fightaa sua. Sun ihan turha juosta, kun sä et pääse mua kun viis kappakoo. Ai, ja sä oot ihan huono parkkouraaja juoksee. Toisaalta niin on minäkin. Mut sä oot vielä huonompi. Jos mä sanon sua huonoksi, sä oot tosi huono. Lol. Anna mut ottaa sut kiinni, kun sä et kummiskaan tuu tätä peliä voittamaan. Koit se fightaa, mut ja sit me jään kattoon, niin se voittaakin tän peliä mä jäin puolelle HP:lle just. Goddammit, mä oon hyvä tässä videopelissä. Ja sieltä tulee joku toinen. Kumminkin nyt toi sama jätkä, ketä äsken... Tai ketä mä äsken jahtasin ja voittaa tän koko peli. Ja sit mä silleen, wow! Älä koskaan aliarvio ketä. Toi hauskaa, koska mä sanoin nimen Ali ja Ali ei oo suomalainen nimi. Ja sit mä heitin tohon pienen semmosen rasistisen äänensävyn. Haha, jeggu. Se on ihan lovi. Se on ihan lovi. Fightaan tää. Come on. Jää nyt vähän fightaa. Sulla on kivimiakka, voisi haluta sen. Miten mä en osu? Se on ihan yksi hitti. Okei, okay, noni. Vitsi mä oon huono tossa videopelissä. Oh god. Miten mä oon näin huono? No, ei kai silloin väliin me tapettiin se. Just, mutta me tapettiin. Se on ihan hyvä. Heitän ne lumipallot pois, me ei tähän niille yhtikäs mitään. Onks sen koira kuinka kuollut? 101 kompottia, okei. Okay. Käytin kompassin vahingossa, mutta ihan sama. Oi, oiskohan tässä Enchanting Tableille matkalla? Toivottavasti olisi. Tää on ollut koko peli melkein juoksimista, ei nyt enää 8 pelää. Peleille. Nyt tää tyyliin targettaa ja tryhardaa ja targettaa, mut näin päin piti sanoa. Joo! En tiedä kuinka legit oot, mutta et välttämättä kovin. Ehkä oliks toi kukaan muuta? Suomi. Okei. Okay.
Vähän kuumottelee toi jätkä, koska musta tuntuu, että ei ole ihan legit. Se voi olla, mutta musta tuntuu, että se ei ole. Joo, ei ole. Se hakkaa mua yläpuolelta kovaa. Voi piru vie, toi oli ainoa tapa, mitä mä olisin voinut tappaa sen. God damn it. Nyt meillä ei ole enää ruokaakaan. Olisikohan tässä tynyä ruokaa? Okei, okay, juostaan nyt vähän. Se on edelleen aika lähellä. Se on tuolla. Miten mä... Siinä oli vesiputous, siinä oli allas. Ja mä missasin molemmat. Ai, se on meidän takana. Eikö tää joku ihan toinen? Okei, mä en haluis kato silleen tuhlaa mun arvet tähän jätkään, kun täällä on häkkärikin. Niin. Tiiäks te? Niin. Mä halusin ruokaa tältä jätkältä. Okei, hyvä. Se ei jaksanut enää heittää meitä. Toist sen toi jitto oli jäänyt jo pois, niin... Se ei siksi tehnyt sitä, en tiedä. Jäänyt jo pois, mitä mä selitän? Se ei pystynyt käyttämään sen kittiä. No, mun piti sanoa. Olisikohan täällä jostain crafting tablekki? Crafting table, mä en tarvi mitään uuneja. Come on, mä saisin se tapettua hyvällä turulla. Okei, kokeillaan jos toi toimisi. Tuskin, mutta aina voi yrittää. Nyt käydään täällä ja katsotaan, että oisko raja jo tarpeeksi lähellä. Raja on aika lähellä, mutta ei välttämättä liian. Nyt mennä. Okei. Noni. Hyvällä tuurilla me voitetaan tää peli häkkäriä vastaan ja huonolla tuurilla me ei voiteta tätä. Huonolla tuurilla meillä ei ole oikeastaan mitään mahdollisuuksia. Mutta aina voi yrittää. Tuu pois sieltä nyt. Oot edessä. Ihme läski. Tule pois! Tapa itses. Ihme koira. Okei, mikään ei ole vielä lähellä tuo raja. Fetter falling, jos sulla brawleri, hyvä. Unbreaking, ei mitään hyötyä. Mutta mennään midiin päin ja koitetaan rektaa se meidän bovilla. Siihen meillä olisi vielä mahdollisuus, siis heitetään koirasta päin ja... Mitä se nyt kysyy? Okei, tossa se on, tossa on. Ihan lähellä. Ihan noin lähellä. Mä en tykkää siitä, että se on näin lähellä. Juke. Nyt juostaa. Nice, me saatiin se tapettua. Pois nää mun lootit. Pysy pois, nää mun lootit. Arg. Okei, tuolla se menee. Mulla ei mitään hätää. Joo, juostan pois. Juostan pois. Juostan pois. Juostaan vielä. Oh god. Mä oon aika lovi. Odotetaan, toi supli menee. Nyt se on lovimpi kuin minä, hyvällä tuurilla. Me voitettiin tää peli hyvällä tuurilla nyt.
GG. Toivotaan parasta. Se on Brawler ihan varmaan. Koittaa jukettaa moni. Ah, se ei muuten oo Brawler. Koska se olisi Brawler vahingos. Noni, GG. Tuo oli hyvä peli. GG. Kiitti kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, jätkää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos ette sitä vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao!